Jukka Nurmela ja olen rovaniemeläinen muusikko ja soitonopettaja ja työskentelen pääsääntöisesti tällä hetkellä teatterissa ja Rimpparemmissa ja sitten myös opetan tuolla musiikkiopistossa ja täällä musiikkikoulu Pop-Upissa sekä kontrapassoa että sähköpassoa. Ja aloitin tuossa ala-asteikäisenä sähköpasso-opiskelut tämmöisessä rockikoulussa, että perustettiin omia bändejä ja Iron Maidenit soi yötä päivää. Ja sitten alkoi kontrapasso-opinnot musiikkiopistossa. Se avasi maailmaa ja tuli erilaista musiikkia ja se alkoi pikkuhiljaa kääntymään. Mulla sitten tuli kansanmusaa ja jatsia ja glasaria ja kaikkea tämmöistä. Se on niinku, sieltä on kyllä vahva pohja sille, että kaikenlaista musaa päässyt tekemään. Ja soittoharrastus on antanut aika valtaisesti kaikenlaisia erilaisia kokemuksia mulle, että ihan nuoresta pojasta päässyt reissaamaan ihan ulkomaita myöten ja olemaan erilaisten ihmisten kanssa tekemisissä ja festareille ja Tavastialle. Näistä kaikista kokemuksista on ollut kyllä hulluna hyötyä, kun nykyään tekee ammattimuusikkona hommia teatterissa ja opettaa. Yksi minun tämmöisistä varmaan vahvuuksistani soiton opettajana, että olen omasta mielestäni hyvä tulkitsemaan ihmistä ja se mahdollistaa sen, että pystyy auttamaan sitä oppilasta löytämään jotain, mitä hän ei itse välttämättä niin kuin hoksaa ja sitä kautta päässään eteenpäin ja uusiin kokemuksiin. Kyllä minusta opettamisessa kiinnostavaa on varmaan se, että oikeasti tykkää siitä hommasta. Niin. Ja sitten siinä koko ajan kehittyy myös itse, että se ei ole pelkästään sitä, että oppilas kehittyy. Se on semmoista vuorovaikutushommaa, että koko ajan tässä oppii oikeasti itsekin. Että. Tervetuloa musiikkikoulu Pop-Upiin soittamaan bassoa. Voit valita joko kontrabasson tai sähköbasson. Sitten tähän loppuun oli joku hyvä laini. Eikö, ootapa. Se on tärkeää, koska basisteja tarvitaan aina.